niin saattaisinpa vaikka perustaa Tukholmaan tai Tallinnaan nytten jonkun sivupisteen, ja kuka tahansa Suomen kansalainen voisi käydä oman kuntansa rahoilla siellä hoidattamassa itsensä kiireettömässä hoidossa. Niin kuin, että valinnanvapaus voi toteutua jossakin muualla kuin Suomessa. Mutta ei Suomen sisällä. Sote-uudistukseen haluaisin todeta, että edustaja Lepomäki, me kunnioitamme Suomen perustuslakivaliokunnan antamia reunaraameja. Totta kai, mutta se ei ole vielä arvioinut teidän esitystä.